Sun keho osaa hengittää. Älä pakota sitä tekemään jotain sellaista, mitä se ei itse halua tehdä. Yleensä niin kun asiakkaat huomaa, että olo helpottuu heti, kun he pidentää uloshengitystä. Eli sun ei tarvitse tehdä mitään erikoista, vaan sitä, että sä annat sen ilman vaan virrata ulos ja odottaa, mitä tapahtuu sen jälkeen. Eli sisäänhengitys tulee oikeanlaisena ja oikean kokoisena, kun sä annat sille mahdollisuuden, kun on sen aika. Eli se, että sä et lähde vetämään sitä ilmaa sisään. Kokeile sitä. Lähdet puhaltaa ulos. Ja sitten kun susta tuntuu, että no niin, nyt mä haluan hengittää sisään, niin sä päästätkin vaan ne lihakset rennoksi ja annat sen ilman virrata. Tämmöinen hengittäminen niin kuin vie sitä sun kehon ja mielen tasapainoa aina vaan parempaan suuntaan. Eli hengittämisen ei kuulu olla varsinaisesti jotain tekemistä, vaan se on itse asiassa palauttamista niin kuin kaikkeen siihen luonnollisuuteen ja siihen, minkälainen sen kehon toiminnon pitää olla, miten sen kehon kuuluu toimia.